Mulla on, niin kuin Matti sanoi, niin tarkoitus katsoa, että mistä me on nyt oikein tähän tilanteeseen näiden tautien ja riskitekijöiden terveyskäyttäytymisessä on tultu ja mitä me voitaisiin sitten jatkossa tehdä enemmän niin kuin lääketieteen ja epidemiologian näkökulmasta. Mä oon pitkään ollut näissä asioissa mukana 76 lähtien ja nyt en oikeastaan enää ole THL:ssä kuin vierailevana tutkijana, että on ensimmäistä kuukautta vanhuuseläkkeellä, mutta nämä on nyt näitä ikään kuin vanhan työn häntiä, joita tässä vielä hoidellaan. No, tässä on nämä WHO:n globaaliset tavoitteet. 25% lasku kuolleisuudessa, 10% alkoholissa, 10% vähäisessä liikunnassa, 30% suolan käytössä, 30% lasku tupakoinnissa, 25% lasku kohonneissa verenpaineissa, ja sitten pysäyttää diabeteksen ja lihavuuden lisääntyminen, ja vähintään 50% lääkityksestä tarvitsevat saa niitä sepelvaltataudin aivohalvauksen estämiseen ja hoitoon, ja 80% saa tarvitsemansa hoidon näihin sairauksiin. Nämä on nyt WHO:n globaalit tavoitteet, ja esimerkiksi nyt jos katsoo tätä 9. kohtaa, niin kyllähän Suomessa kaikki saa niin kuin tarvittavat hoidot, että ne osa näistä toimii meille hyvin, osa ei. Nämä on prosentuaalisia laskuja sen takia, että eri maat on niin kuin absoluuttisessa riskissä hyvin eri tasolla. Ja näitä nyt sitten pitää niin kuin joustavasti Suomessa soveltaa. No, mistä me on tullut? Tässä on kuolemansyyt työikäisillä. Nähdään, että verenkiertoeritten sairaudet on pudonnut varsin dramaattisesti. Että kansainvälisesti katsottuna se on niin kuin hyvin suuri pudotus. Myöskin syöpäkuolleisuus on vähentynyt merkittävästi. Tapaturma ja väkivalta on myöskin vähentynyt. Siellä on aika paljon tätä liikennekuolleisuutta, työtapaturmapuolta, jossa on onnistuttu hyvin. Koti- ja vapaa-ajan tapaturmien osalta, joka on itse asiassa se tärkein kuolleisuutta aiheuttava tapaturmamuoto, niin siinä me ei ole kovin hyvin onnistuttu, että siellä olisi paljon tehtävää. Että ainut asia, joka tässä vuosikymmenen mittaan on mennyt selvästi huonoon suuntaan, on alkoholiperäiset kuolinsyyt. Että suomalainen alkoholipolitiikka on koko ajan mennyt liberaalimpaan suuntaan, ja se näkyy tässä varsin hyvin. No, tässä on sitten tämä WHO:n tavoite. Ajatus on se, että kokonaiskuolleisuus näihin sairauksiin 30 ja 70 ikävuoden välillä vähennystö on 25%. Ja tuo sininen ja punainen käppyrä on se, mitä Suomessa on tapahtunut 90-luvulta lähtien, ja näyttää siltä, että siinä on onnistuttu varsin hyvin. Mutta jos tämä sama myönteinen kehitys jatkuu, niin meillä on mahdollisuudet saavuttaa tuo WHO:n esittämä tavoite. Mistä tuo kuolleisuuden väheneminen sydäntauteihin johtuu? Tässä on malli, jossa tuo musta käppyrä on, mitä kuolleisuudessa oikeasti tapahtunut, ja punainen viiva näyttää sitä, että kuinka paljon riskitekijöiden aleneminen, verenpaineen, kolesterolin, tupakoinnin aleneminen selittää tuosta kuolleisuuden laskusta. Ja nähdään, että 70-luvulla se selitti lähes kokonaan. 80-luvun jälkeen kuolleisuus on pudonnut enemmän kuin mitä me voidaan riskitekijöiden perusteella ennustaa. Ja tämä yksinkertaisesti selittyy parantuneella hoidolla. Että 80-luvun jälkeen meillä on tullut oleellisesti uusia hoitoja. Suomalaisessa kulttuurissa tuo keskimmäinen sininen viiva on kolesterolitason laskun merkitys, joka on ollut noin 20%, selittää ehkä noin 40% tuosta kuolleisuuden laskusta, ja sitten se verenpaine ja tupakointi suurin piirtein saman verran. Tuo kolesterolitason lasku on ollut huomattava, tämä nyt 82 lähtien. Tässä on tämä pieni huoli nyt sitten viimeisen 5 vuoden aikana, että tuo veren kolesterolitason lasku on pysähtynyt tai kääntynyt ehkä hienoiseen nousuun. Ja sen taustalla on tyydyttyneiden rasvojen
käytön lisääntyminen. Että siellä on 20% ollut tuolla 82 tyydyttyneiden rasvan osuus. Se on korkeimmillaan ollut ehkä siellä 23% hujakoilla Itä-Suomessa. Se laski aina tuonne 2007 ja sitten siinä on tuo pieni nousu sitten 2007-2012. Ja tämä tyydyttyneen rasvan saannin lisääntyminen hyvin selittää tuon pienen kolesterolitason nousu, joka tässä on tapahtunut. Että siinä ei sinänsä ole mitään kummallista. No sitten jos katsoo käyttäytymistasolla, mikä tuota tyydyttyneen rasvan käyttöä on vähentänyt, niin kyllä siellä siis tämä voikulttuurin siirtyminen margariinikulttuuriin on ollut se keskeinen. Ja jos katsoo tätä viimeistä 5 vuotta, niin margariinit on vähentynyt. Öljyseokset on lisääntynyt ja myöskin voin käyttö on vähän noussut, joka sopii hyvin yhteisen pienen kolesterolitason nousun kanssa. Toinen merkittävä asia on ollut siis rypsiöljyn tulo Suomeen 80-luvulla. Että kyllä 70-luvulla se rasva, jota Suomessa käytettiin, oli pääsääntöisesti maitorasva. Että tämä oli sellainen iso mullistus. Systolinen verenpaine on tullut alaspäin. Kansainvälisesti katsottuna 72 noin keskiarvot on itse asiassa niin järkyttävän korkeita, kun nämä on keskiarvolukuja. Kun nykyisin 140 on sellainen raja, että pitäisi harkita jo hoitoa, niin silloin se olisi ollut niin kuin 80% porukasta olisi ollut niin verenpaine lääkkeellä. Siinä on tapahtunut iso lasku, joka systeellisen verenpaineen osalta näyttäisi edelleen menevän alaspäin. Mutta tässä on sitten pieni huoli, että tämä diastolinen verenpaine ei näyttäisi menevän alaspäin tai vähän kääntynyt jopa nousuun. Ja nyt meillä on 2017 tulee uusi data, niin on mielenkiintoista nähdä, että miten nämä riskitekijät sitten muuttuu. No, verenpaineisten osuus. Tässä on arvioitu nyt sitten 2025 mennessä, ja jos tämä nykyinen kehitys jatkuu, niin meillä olisi mahdollisuus kyllä päästä tuohon WHO-tavoitteeseen. Että verenpaine, tässä onkin tämä suola-asia, yksi keskeinen syy tuohon verenpaineen laskuun on tuo suolan käytön väheneminen, että lähdettiin sieltä 15-16 grammasta miehillä ja on tultu ehkä tuonnekin 10 grammaan, kun tässä se suositus on kuitenkin 5 gramman hujakoilla. Mutta tämä edellyttää kyllä aika tiivistä yhteistyötä siis teollisuuden kanssa, kun 80% meidän saamasta suolasta tulee kuitenkin teollisista elintarvikkeista. Ja mä oon myöskin tuo valtion ravitsemusneuvottelukunnan puheenjohtaja, ja me on nyt käynnistetty elintarviketeollisuuden kanssa sellainen prosessi, että he lähtisivät aktiivisemmin mukaan tähän suola-asiaan, mutta ehkä myöskin tähän kovien rasvojen asiaan. Mitä siitä sitten tulee, niin jää nyt tässä lähivuosina nähtäväksi, mutta kyllä se elintarviketeollisuuden niin kuin lähtökohtainen asenne on niin kuin myönteinen näihin terveysasioihin. Siellä on tietysti erilaisia business-intressejä, jotka vaikuttavat toiseen suuntaan, mutta tässä on mahdollisuus mennä eteenpäin. Ja tässä on nyt pieni huoli sitten 2007-2012 suolan saanti nyt katsottuna siis ruokapäiväkirjoista, niin ravintohaastattelusta, niin näyttäisi olevan nousussa tai se ei ainakaan laskussa. Ja kyllähän meillä on sitten ollut tällainen jonkinlainen suolahype, että on kaikenlaisia mystisiä suolatarvikkeita tullut ja joku sanoo, että se luonnollinen suola on, se on terveellistä, että se ei, mutta tämä teollinen suola on sitten vaarallista. Että kaikenlaisia mystisiä käsityksiä kuulee kaupungilta. Ehkä tuosta verenpaineesta vielä se, että kyllä meidän pitäisi tätä verenpaineen hoitoa saada paremmalle tolalle. Että meillä on selvästi potilaita, jotka tarvitsisivat lääkitystä, mutta ei ole lääkitystä. Sitten meillä on liian paljon lääkityksellä olevia potilaita, jotka ei oikeasti ole hoitotasapainossa. Että siinä kyllä terveydenhuollon yksinkertaisella toimenpiteillä olisi kyllä mahdollisuus mennä aika paljon eteenpäin. No, tässä on sitten tämä alkoholiasia. Se on noussut tuonne 2000,
8 asti. Nyt viime vuosina se on mennyt sitten alaspäin. Ja nyt jos nämä hallituksen uudet toimenpiteet, ehdotukset menee läpi, niin kyllä tässä on semmoinen iso riski, että tämä kääntyy huonoon suuntaan. Ja sama koskee myöskin nuoria. Nuorten alkoholin käyttö on vähentynyt varsin merkittävästi. Tässä varmaan näkyy se, että jos aikuisilla tapahtuu jotakin, niin aika nopsaan se kyllä heijastuu sitten tuonne nuorisopuolelle myöskin. No sitten tämä kiista siitä kokonaiskulutus versus niin kuin ongelmallinen kulutus. Kyllä väestötasolla tämä kokonaiskulutus ennustaa varsin hyvin alkoholista johtuvia haittoja. Ja siinä on varmaan kaksi keskeistä syytä. Toinen on se, että se keskimääräinen kulutus ja sen muutos ennustaa myöskin niitä suurkuluttajien määrää lähes yksi yhteen. Ja toinen on se, että alkoholin haitat alkaa näkyä jo kohtuullisen matalilla tasoilla myöskin. Että ei ole kysymys pelkästään niin kuin alkoholiongelmaisista, jotka on tässä riskissä. Ja yhteiskunnan kustannukset viimeisten laskelmien mukaan yksi noin miljardin pintaan niin kuin yhteiskunnalle, ja sitten välilliset kustannukset toinen miljardi. Että aika isoista rahoista tässä niin kuin puhutaan. Ja lähiaikoina nähdään sitten, miten tämä menee. Noin alkoholin suhteen suuruusluokka on niin, että kun alkoholin kulutus nousee 1%, niin kaikki muut riskit nousee suurin piirtein samalla prosenttiosuudella lukuun ottamatta noita maksasairauksia, jotka näyttää menevän niin kuin eri kategorissa, että ne nousee nopeammin kuin 1:1. Liikunnan osalta tässä on nyt katsottu, että jos tuo vapaa-ajan liikunnan lisääntyminen menee sen suuntaisesti, kun tähän asti on mennyt, niin siinä on mahdollisuus kyllä päästä sitten myönteiseen kehitykseen. Työpaikan tai työhön liittyvään liikuntaan on vaikeampi vaikuttaa, ja sen osuus on oleellisesti vähentynyt. Et jos katsoo, minkä takia suomalaiset liikkuu noin kokonaisuudessaan vähemmän kuin 70-luvulla, niin se johtuu aika paljon siitä, että meidän työ on täysin muuttunut. Tai suurimman osan ihmisten työstä on täysin muuttunut sen liikunnan vaativuuden osalta. Toki työpaikoilla voidaan sitten sitä liikuntaa lisätä myöskin sellaisissa töissä, joissa varsinaisesti siihen työhön ei liity fyysistä rasitusta. Tupakointi on mennyt hyvän suuntaan, ja tämä on ennuste siitä, että saadaanko tuo 30% alaspäin 2025, ja jos tuo trendi jatkuu, niin se on periaatteessa mahdollista saada. Mutta ei tämäkään myöskään tapahdu itsestään, että kyllä nyt hallitukselle plussaa tästä uudesta tupakkalaista, ja edelleen siinä olisi paljon tehtävää, että kyllä olisi tässä ihan se 2030 tavoite, tai 2040 tavoite, riippuu vähän keltä kysyy, niin että tupakointi käytännössä häviää Suomen maassa, tai se olisi alle 5%, niin sitä kannattaa kyllä pitää mielessä vaikka siihen ei sitten loppupeleissä aivan päästäisikään. Että tämä on ikään kuin tämän tupakoinnista tulisi tällainen ei-normaali käyttäytyminen, että se ei ikään kuin kuulu meidän kulttuuriin eikä ihmisten elämään, niin se olisi myönteinen asia. Diabetes on mennyt ylöspäin, ja tässä on siis tämä liikuntaproblematiikka ja ylipainon lisääntyminen, ja tämä koskee nyt kakkostyypin diabetesta tämä ylipaino. Myös ykköstyypin diabetes on lisääntynyt, mutta sen syitä vähän tunnetaan huonommin. Tässä taustalla on siis lihavuus. Käytännössä lihavuus ja liikunta, jolla tähän voidaan vaikuttaa. No, tässä on painoindeksin muutos. Miehet 72 lähtien noussut. Nyt viimeistä 5 vuotta käppyrät eri alueilla menee vähän eri suuntiin. Sitä on vaikea hahmottaa, mutta 2007-2012 välillä tuo ylipainon lisääntyminen näyttäisi pysähtyneen sekä miehillä että naisille. Ja tässä taitaa olla tässä numeroina toi 2007
2012 välillä Podimas-indeksi ei ole noussut. Ja naisilla ehkä, jos haluaa nähdä, niin ehkä hienoista laskuakin. Nyt tulee mielenkiintoista 2017 katsoa, että onko tämä pysyvä tämä ilmiö. Että tässä on niin kuin pientä toivoa. Valitettavasti me ollaan varsin korkealla tasolla sitten kuitenkin tämän ylipainon osalta. Mutta nuoret on aikamoinen huoli, että jos aikuisella näyttäisi siltä, että se painon nousu on pysähtynyt, niin nuoret menee edelleen ylöspäin. Ja tämä on sellainen asia, joka pitäisi aika vakavasti kiinnittää huomiota. Ja tästä on nyt muutamia hyviä esimerkkejä, esimerkiksi tämä Seinäjoen esimerkit, että siihen on mahdollista vaikuttaa, jos halutaan. No sitten tämä 50% saa tarvittavan lääkityksen. Ihan tarkkaa tietoa meillä ei ole, mutta siis verenpaineen osalta, niin kuin sanoin, niin sitä lääkitystä pitäisi oleellisesti tehostaa. Samoin kohonneen kolesterolin, siis statiinien osalta sitä pitäisi tarkemmin suunnata niille, jotka sitä eniten tarvitsee. Siellä olisi tehtävää. Ja diabeteksen suhteen on ehkä suurin pulma se, että meillä on kovin suuri osa diabeetikoista, kakkostyypin diabeetikoista, jotka eivät tiedä sitä sairastavansa. Heillä on toisaalta korkeat verensokerit, mutta eivät tiedä, että heillä on se sairaus. Et siinä terveydenhuolto voisi tehdä. Kyllä se kevät sieltä tulee. Tämä on muutaman vuoden takaa meidän puutarhasta. Kiitos. Kiitos Erkki. Varsinaisesti tässä ei hirveästi ole aikaa nyt kysymyksille, joten menemme eteenpäin ja